70 oikealle, lyhyt oikee 6 ja lyhyt vasen 5. 30, hyppy vasen 5 aukee, 30, lyhyt vasen 6. 100 yli, vasen 7, 20, lyhyt oikee 8 aukee. Ja nyppy. Ja nyppy oikee 240, nyppy oikee laita 70, puoli pitkä vasen 7, pidä, 20 oikee 8, tolppa, 30, nyppy 30, nyppy vasen 4, ja oikee 5 alussa yli 50, vasen 5 yli 70, malta vasen 4, heti nyppy vasen 6, nuole kirraan, 15 oikee 8, tolppa, 107. Nimen hasta vasen 8, tolppa ja suppu lyhyt oikee 8. 70 vasemmalle, vasen 5, 80 oikealle, vasen 8, aukee. 60, oikee 6, 71, vasen 4, ennäpä puoli pitkä oikee 7, kirraa vähän ja puoli pitkä vasen 7. 50. Oikea laita, 180. Etumerkki 100. Risteys oikee 10. Tolppa. 170. Etumerkki 90. Risteys oikee 10. Alussa tolppa. Kamperi. 80. Nyppy. 80. Valta pirun pitkä vasen 3. Aukee. 250. Pirun pitkä vasen 3. Aukee heti. 100. Pitkä oikee 4. Pikku kamperi. 250. Oikee 2. 50. Risteys vasen 10. Alussa tolppa. Pois. Puoli pitkä. 120 oikeelle. Oikee 4. Aukee. 100. Pitkä vasen 3. Aukee heti. 200. Vasen 1. 120. Vasen 1. 70. Laatikko 60. Puoli pitkä vasen 7. 40. Hae oikee 8, aukee tolpalta. 150. Pimen nosta, puoli pitkä vasen 8, aukee. 50 oikeelle. Risteys vasen 10, kapenee. 40. Vasen 4. 200. Vasen 1. 80. Pitkä oikee 2, lopussa yli. 50. Puoli pitkä vasen 3, aukee. 150. Oikee 1. 120. Malta, puoli pitkä vasen 2. 150. Neppe puoli pitkä vasen 2, jää 50. Lyhyt vasen 5, maali, pois. 150. Puoli pitkä oikee 5. 120. Vasen 1. 70. Puoli pitkä oikee 1. 300. Vasen 2. 200. Puoli pitkä vasen 10. Lopussa älä. 80. Risteys oikee 13. Ja pitkä vasen 6. 400. 5 pitkä oikee 3. Aukee lopussa. 120. Puoli pitkä vasen 2. 380.
malta, sairaan pitkä, vasen 2. Lopussa yli, aukee. 150. Nyppä 300. Nypyltä oikee 3. Aukee heti. 100. Oikee 2. 80. Oikee 2. 80. Nyt vasen 4. Aukee leveä. 200 vasemmalle. Vasen 1. 180. Vasen 1. 150. Vasen 2, 300. Oikee 2, 220. Vasen 8, tolppa. 50. Lyhyt oikee 7 ja vasen 6 nuolet. Heti nypyltä lyhyt oikee 7 nuolet. 50 vasemmalle. Oikee 3 ja 40. Oikee 10. Tolppa. 50. Puoli pitkä vasen 9. 70. Vai risteys oikee 11. 450. Tolpalta. Vasen 2. 100. Oikee 8. 120 vasemmalle. Puoli pitkä oikee 4. Ja puoli pitkä vasen 4. Aukee. 60. Oikee 1. 80. Lyhyt vasen 3. Ja lyhyt oikee 3. 80. Puoli pitkä oikee 3. 270. Etumerkki 100. Risteys puoli pitkä vasen 11. Alussa tolppa. 350. Lyhyt oikee 5 yli 20. Puoli pitkä vasen 7. Nuole. Ja nypyltä puoli pitkä oikee 8. Pidä. Ja pitkä vasen 5. Ja oikee 5. 100. Lyhyt oikee 5, 40. Nyppä vähän oikeelle, 80. Puoli pitkä vasen, 6. Alussa yli, vähän sisästä. 60. Pitkä oikee 4, alussa yli, 30. Nyppä 80. Nyppä. 121. Vasen 4. Ja lyhyt oikee 3 suoraksi. 124. Päästä vasen 9. Alussa tolppa. Ja nyppy. 60. Oikee 2. 50. Vasen 4. Heti puoli mitta oikee 7. Vähän sisästä. 100 vasemmalle. Puoli mitta. Vasen 2. 30. Valta vasen 8. Aukee. Hämää. Vähän sisästä. 50. Nyppy 120 vasemmalle. Lyhyt oikee 6. Vähän sisästä. Ja minun pitkä vasen 3. Kirra lopussa vähän. 50, nyppä 20, puoli pitkä oikee 9, tiukka. 50 vasemmalle. Nypyltä lyhyt oikee 5. Ja nyppy 70, vasen 3. 70, vasen 3, 80. Lyhyt oikee 4 yli, jatkaa minun pitkä oikee 2, lopussa yli. 100, malta pitkä vasen 2, kirraa ja aukee heti yli. 80, pitkä vasen 3 ja lyhyt oikee 4. 40, vasen 7, nuole. 50, oikee 7, 40. Lyhyt oikee 5 yli ja puoli pitkä vasen 7, kirraa vähän maaliin. 50,